No niin, hyvät katsojat, tervetuloa seuraamaan tätä Jyväskylän syksyn avauswebinaaria. Jyväskylän syksy-tapahtuman järjestää Lassi Nummen seura ry yhteistyössä kulttuurivihkojen kanssa. Minun nimeni on Elias Kruun, olen kulttuurivihkot-lehden päätoimittaja ja juonnan näitä webinaareja. Ja tänään meillä on vieraina Eila Tarasti, Eero Tarasti, Matti Kuhna, Markus Nummi ja Ahti Ruoppila. Tervetuloa kaikille. Kiitoksia. Mutta ennen kuin mennään näihin varsinaisiin dialogiaiheisiin, niin on sanottava, että tämä päivä on merkittävä ja hyvä avauspäivä Jyväskylän syksylle siksi, että tänään on Jyväskylän syksy- ja kevättapahtumien keskeisen puuhahenkilön kirjallisuuden tutkija, dosentti Katriina Kajanneksen 70-vuotispäivä. Eli lämpimät onnittelut Katriinalle omasta puolestani ja kulttuurivihkojen puolesta ja varmasti kaikkien meidän tämän päivän keskustelijoiden puolesta. Joo, paljon onnea vaan. Onnea, kaikki. Ja Eila Tarasti, joka on tämän tapahtuman suojelija, pianisti, pedagogi, filosofian maisteri, on valmistellut pienen puheenvuoron Katriinan kunniaksi. Ole hyvä, Eila. Joo, kiitos ja tervetuloa tähän minunkin puolestani ja tervehdys kaikille webinaariin osallistuville. Kun minut on mainittu tässä tämän Jyväskylän syksy-tapahtuman suojelijana ja näin, niin ajattelin, että on paikallaan esittää pieni tervehdys ja toivottaa onnea seminaarille ja onnea ja menestystä tälle syksyn kaikille seminaareille, jotka on tavallaan omistettu Katriinalle. Tämähän on Katriinalle omistettu ja myöskin nyt vietetään Katriina Kajannes 70 vuotta syksyä, niin haluamme huomioida Katriinaa, joka on loistava tutkija, pitkäaikainen yliopistolehtori, dosentti ja merkittävä kulttuurivaikuttaja, joka kuuluu moniin seuroihin. Niin toivotan Katriinalle tänään 8. syyskuuta hyvää syntymäpäivää ja edelleen onnea ja menestystä myös tälle seminaarille. Ja hyvää antoisaa syksyä näissä seminaareissa. Niin mä luulen, että tästä on sitten antoisa jatkaa ja mennä tähän itse keskusteluun. Niin, tässä on ensin musiikkinumero, joka on Eero Tarastin laulu Lala. Tämä on Kari Aronpuron runoon tämä teksti. Ja tässä esiintyy operaalaulaja ja lehtori Satu Sippola. Ja mä itse säästän häntä. Ja tämä äänitys on vuodelta 2008 vanhalla ylioppilastalolla. Että onnea ja tästä aloitetaan varmaan sitten siirrytään Eero Tarastin esitelmään, kun tämä liittyy myös hänen tähän romaaniinsa. Juu, kiitos ja onnea Katriinalle ja onnea seminaarille.
siinä oli erinomainen musiikkiesitys, hyvä avaus tälle webinaarille. Ja se oli omistettu tosiaan 70 vuotta täyttävälle Katriina Kajannekselle. Kiitoksia Eila Tarasti. Ja nyt menemme väitellen päivän teemaa, mutta voitaisiin ottaa lyhyet esittelyt tämän päivän keskustelijoilta. Kertoisitteko vähän, että keitä olette ja mitä tänään täällä aiotte puhua tästä aiheesta? Jos aloitetaan Eero Tarastista. No voi kiitos. Kiitos taas kerran, että saa tulla mukaan tähän hienoon Jyväskylän tapahtumaan. Niitä nyt on siis kevät, kesä, syksy, talvi ja joka vuoden aika on oma seminaari. Ja nyt minä olen tähän valmistautunut, sitä on dialogista, niin mä oikeastaan valmistin aika pitkän 9 sivun esseen, jota en kylläkään aio lukea teille, niin kuin pitää mitä esitemään, mutta siinä on nyt idea, että mitä on niin kuin dialogi tämmöisenä, kun mä olen semiotikko, niin mä olen tutkinut tätä niin kuin dialogisuutta, niin mä puhun siitä. Ja tietysti Lassi Nummihan on tämä toinen teema, joka oli Katriinan suuri tutkimuskohde, ja jota Katriina ymmärsi niin upeasti, niin hän myöskin Lassi Nummesta kirjoitin äskettäin semmoisen pidemmän esseen, ja niin kuin hänkin sopii tähän dialogi-ideaan kyllä hirveän hyvin, juuri koska hänellä on myös tämä kulttuurien välistä dialogia on monessakin mielessä, että tässä on nyt monta teemaa sitten. Kiitos vaan. Joo, aivan. Sitten vaikka Markus Nummi. Joo, kiitos. Mä olen kirjailija, mutta täällä olen ehkä ensisijaisesti Lassi Nummen jälkeläisen pojan ominaisuudessa. Meitä on kaksi, minä ja veljeni Ilari, ja me edustan nyt meitä kumpaakin ikään kuin tässä, ja olen tässä nyt puhumassa päivän sankarin Katriinan pyynnöstä, ja olen luvannut yrittää jotakin osata sanoa isästäni Lassi Nummesta keskustelijana ja tämmöisenä tämmöisen dialogisuuden rakentajana, tai tämmöinen toimeksianto mulle on annettu. Katsotaan sitten, miten se onnistuu. Hyvä. Ja sitten Matti Kuhna. Joo, puheenjohtaja. Tosiaan, niin olen Porin seurakuntayhtymän viestintäpäällikkö, filosofian tohtori, ja olen väitellyt Jyväskylästä kanssa tohtoriksi. Ja Katriina Kajannes, päivänsankari, pyysi minua mukaan aikanaansa tekemään esseitä, artikkeleita seuran julkaisuihin ja lähdin mukaan. Ja sitten minusta tuli myöskin nimikkoseuran hallituksen jäsen ja varapuheenjohtaja. Olin mukana muutamassa kirjahankkeessa vähän tiiviimminkin. Ja olivat aika antoisia hankkeita monella tavalla. Sivistivät myöskin itseäni ja olivat hienoja elämyksiä, että tämä on se mun taustani, ja tosiaan Katriina on mun vanha opettajani yliopistoajoilta. Hyvä. Ja sitten vielä Ahti Ruoppila. Joo, tervehdys kaikille ja ihan alkuun kiitos kaikille järjestäjätahoille. Ilman tämmöistä suurta joukkoa vapaaehtoisia ei mitään tämmöistä tapahtumaa järjestökentässä synny. Ja tietysti erityiskiitos ja lämpimät syntymäpäivän onnittelut Katriina Kajannekselle, jonka rooli Jyväskylän syksyn järjestämissä on tietysti ollut jo vuosia keskeinen. Eli kiitos ja onnittelut tässä vaiheessa jo sekä omasta että Suomen ammattiliittojen keskusjärjestön puolesta. Eli edustan siis SAK:ta, tuon ehkä tähän vähän semmoista toisenlaista näkemystä. Mulle osoitettu aihe on tämmöinen kuin dialogin ja keskustelun merkitys työmarkkinapolitiikassa ja ehkä vähän muussakin politiikassa. Hyvä. Ja mainittakoon vielä, että yleisö voi osallistua kirjoittamalla tuonne Facebookiin tämän julkaisun kommentteihin, videon siis kommentteihin. Ja sieltä on jo joitakin kommentteja näköjään tullutkin, ainakin yksi onnittelu Katriinalle. Ja myös ne, jotka tämän Zoomin kautta seuraavat, niin voivat myös Zoomin chat-osioon kirjoitella. Mä en välttämättä pysty, jos tulee hyvin paljon näitä
kommentteja tai onnitteluja. Katriina, en välttämättä pysty kaikkia lukemaan, mutta luen nyt tästä kuitenkin tämän ensimmäisen, mikä on tullut ihan Lihavaiselta. Katriinan oppilaat Jyväskylän yliopiston kirjallisuuden laitokselta 1980-luvulta onnittelevat Katriinaa lämpimästi. Mielessämme ovat muun muassa hienot Hesse-luentosi, laaja-alainen kulttuuritietämyksesi ja intohimosi kirjallisuuteen. Sinua onnittelevat Maria Seilonen, Kirsi Jaatinen, Aino Söderholm, Merja Luoma, Maritta Stor, Leena Sisko Naskali ja Lea Lihavainen sekä iso joukko muita eri puolilta Suomea. Tällainen tervehdys. Mutta tässä vaiheessa voisin päästää ääneen professori Eero Tarastin. Ole hyvä. Kiitos. No niin, varmaan pyrin tuomaan tämmöisiä niin kuin vähän yleisempiä näkökohtia, että mitä on tämä dialogi, koska tässä on kyse, ja sitten varmaan tulee jatkossa tämmöisiä tapauksia siitä, mitä se on. Niin tietenkin dialogihan on, siis sehän on viestintää, on selvä, se on tavallaan kommunikaatiota, siis siinä on kaksi osapuolta, niin kuin siis jo sanoa, mutta se ei ole ihan sama kuin tämmöinen normaali, siis niin kuin sanotaan englanniksi sender, receiver, vaan käytetään termiä destinator, destinatee, sillä se on niin kuin inhimillistä, se on inhimillistä kommunikaatiota. Se ei ole niin kuin koneiden välistä ja kone ja ihminen, vaan se on ihminen ja ihminen. No nyt sitten luultavasti se on mahdollista vaan, jos nämä dialogin partnerit on jollain tavalla niin kuin omavat riittävän tämmöisen pysyvän identiteetin tai semmoisen, ne on niin liittyvät semmoisia niin vahvoja, että ne on niin omana itsenään mukana siinä. Se on niin yksi edellytys. Ja toinen ehkä on sitten se, että niin kuin ne on niin samalla tasolla. Siis siinä kun viestiä menee, niin nehän, siinä on tietty koodi, millä ne menee läpi, ja niillä täytyy kummallakin olla niin kuin kyky purkaa tämä koodi, että se olisi niin kuin ymmärrettävää. Mutta jos palataan historiaan, niin tietysti kaikkiaan alkaa Platonista ja Platonin dialogista. Se on tämä eurooppalaisen kulttuurin suuri alku. Ja mikä siinä on niin kuin fantastista, on niin kuin se, että verrattuna siis aiempiin tämmöisiin niin kuin teksteihin, esimerkiksi Orientin uskonnoissa ja monissa muissa, dialogi ei ole mitään julistavaa koskaan. Se ei voi olla sitä. Dialogin lopputulos on aina arvaamaton. Se on tämä perusjuttu. Me ei voi koskaan tietää, kun dialogi alkaa, miten se päättyy. Ja se on se hyvin eurooppalainen piirre, joka luonnehtii sitten koko meidän musta ajattelua tämä, että siis se on niin kuin, lopputulos on arvaamaton. Sokrates johdatteli oppilaansa tämmöiseen tietämättömyyteen, aporiaan, siis ne lopulta oli täysin ymmällä, ne enää yhtä ymmärtäneet, mistä oli kysymys, heidän koko näkemyksensä oli, onko tämä romahtanut, heidän ennakkoluulot oli romahtaneet. Se olisi tämmöinen Heideggerlaiden Scheitern romahdus, niin kuin tavallaan, mikä se on tapahtunut, mutta sitten siitä saattoi syntyä jotakin tosiaan niin uutta, ja nyt mä miettinyt, että siis jos me sanotaan, että siinä täytyy olla semmoinen pysyvä subjekti tai pysyvä henkilö, mieli, niin sehän on vähän harhaanjohtavaa, koska puhutaan, että on semmoinen dialogical self, siis dialoginen minä, joka, ja tämä meidän minuutin me oikeastaan koostuu dialogeista. Ei me olla semmoisia niin kuin yksinkertaisia yksilöitä, vaan meidän mielessämme toimii nämä lukemattomat dialogin partnerit joka hetki. Ja on semmoinen Hubert Hermans-niminen psykoterapian tutkija, joka tätä paljon niin kuin selvittelen, olen ollut mukana hänenkin seminaarissaan kerran tuolla Cambridgeissa, jossa puhuin niin kuin musiikin ja dialogisuudesta. No dialogilla on monia lajeja, näitä genreja, mä yritin tässä muutamia niitä niin kuin koota yhteen. Niitä on kaikenlaisia, on dialogia, joka niin kuin representoidaan esimerkiksi teatterissa. Teatterihan on dialogia, jos mikä. Teatteri on kommunikaatiota, voi sanoa, mikä tapahtuu näyttämöllä. Ja ajatelkaa nyt vaikkapa Chekhovin näytelmää. Kun se näytelmä alkaa, niin henkilöt alkaa puhua ja ne on heti, niin kuin, ne on heti oma itsensä. Ne heti kertoo, ketä ne on. Ja sitten ne joutuu siinä niin kuin keskenään vastakkain ja sitten niillä on monenlaisia odotuksia toisen suhteen, mutta yleensä ne aina pettyvät ja lopulta kaikki on onnettomia. Kukaan ei niin kuin kohtaa dialogissa sitä toista henkilöä niin kuin todella. Niin siinä käy.
Mutta sitten eroavasta on se, että kaikkia ei sanota. Siinä jää paljon sellaista taustalla, jota ei lainkaan niin kuin sanota. Se pitää vain niin kuin kuvitella katsojan ja niin kuin, tai tämän lukijan. Et siinä on juuri se, että se on paljon tästä näkymätöntä. Ja nyt muuan seikka dialogissa, joka minusta on tärkeä, on se, että kun dialogissa toinen sanoo jotakin, toinen puhuu, niin se toinen ei se suinkaan minnekään katoa siitä. Vaikka se on mykkä sen aikaan, kun sille puhutaan, niin se on se niin kuin kuuntelee, se tulkitsee, eikä se minnekään häviä, ja sitten se sen jälkeen vasta reagoi. Mutta tietenkin, jos siinä on nämä kaksi vastakkain, niin on tietysti nonverbaaleja merkkejä tämän kehossa, josta toinen voi päätellä vähän, että miten tämä toinen reagoi, ja niin kuin hän pystyy siitä vähän niin kuin päättelemään, mitä se menee, mutta siis että ja toinen pusapuoli ei häviä minnekään, vaan se on koko ajan niin kuin läsnä siinä. No sitten joo, mulla on hirveästi näitä juttuja. Tietysti tässä on tämä historiapuoli, se on kirjallisuudessa, on Mihail Bakhtin, on tämä dialogisen kuvittelun teoreetikko, ja keksi sen polyfonisen romaanin, missä Dostojevskin Karamazov, se on polyfonisia tietoisuuksia, jotka on niin rinnakkain tietoisuuksia. Ja, niin kuin, ja se ero on niin kuin Goethestä siinä, että siis kun Goethellä on tämä Bildungsromaan, siis kehitysromaani, missä Wilhelm Meister, niin ne on niin kuin peräkkäin nämä tietoisuuden tilat. Mutta sitten Dostojevskilla ne on niin rinnakkain. Ja semmoinen idea on, että se on peräisin musiikista, että kun Mihail Glinka kuunteli ukrainalaisia noita talonpoikaiskuoruja, niin se oli polyfonista, ja hän sai siitä idean tähän. No, se on yksi niin kuin idea siinä. Ja dialogilla on tietysti aina sitten niin kuin vaaransa ja riskinsä, että se epäonnistuu. Siis siinä on aina semmoinen niin kuin tyhjä tila, siis tämän herra A ja herra B tai tämä rouva A ja rouva B välillä, ja se tyhjä tila pitää niin kuin täyttää jollakin. Ja se täyttyy näistä niin kuin odotuksista, toiveista, tahdosta, tiedosta, epäilystä, peloista, kaikista. Ja siinä rakentuu semmoinen niin kuin tämmöinen näkymätön, mutta vahva tämmöinen emotionaalinen tila tämän dialogin partinien välille. Ja se on niin kuin aika tärkeä juttu. No sitten yksi dialogin vaara on, tai tyypin on se, että on joko dialogi on liiallista, tai se on liian vähäistä. No liiallinen dialogi on se, että joku niin kuin seuraamassa alkaa dominoida toisia. Se on koko ajan äänessä, siellä kenenkään toisen sanoo mitään. Se on ihan varma omasta totuudestaan ja niin kuin julistaa sitä ja niin kuin pilaa dialogin. No toinen on sitten se, että ei olekaan mitään dialogia. Mä juuri luin semmoisen jutun, kun kaksi 1900-luvun suurinta romaanikirjailija James Joyce ja Marcel Proust tapasivat kerran toisensa Pariisin salongissa. Ja, no niin, Proust kysyi Joycelta, että tunnetteko Kreivitär sen ja sen? Proust sanoi, en. Sitten Joyce kysyi, että no, oletteko lukenut minun Odysseuksen niäni sivut? Proust sanoi, en. Se oli koko ajan en, no ei sitä mitään dialogia syntynyt. Ja sitten se jatkuu vielä niin, että sitten kun sen jälkeen Proust tarjosi autokyytiä Joycelle kotiinsa, hän otti sen mukaan taksiin, niin sitten Joyce vielä alkoi polttaa tupakkaa, mikä oli Proustille astmaatikolla ihan siis tuhoisaa. Että siis niin kuin myöskin tämä non-verbaali dialogi ei niin kuin toiminut ollenkaan. No sehän on selvää, että seuraavassa perussääntö on se, että dialogissa täytyy puhua. Varmaan tunnet tämän amerikkalaisen kuuluisan Emily Postin, jolloin tämä kirja Etiket 1940, hän sanoi, että jos on vaikka päivällisseura, joudutte istumaan pahimman vihamiehenne viereen, niin mitä tehdä? Teidän täytyy puhua. Se on ihan pakko. Jos ei muu auto, niin te luettelette viikon päiviä tai luettelette puhelinnumeroita, mutta siis teidän täytyy sanoa jotakin. Se on tämä dialogin niin kuin ehdoton, että se ei saa niin pysähtyä sitten siihen. No tästä on monia anekdootteja. Mulle tuli mieleen kanssa yksi, kun olin juuri kesällä Mikkelissä, niin Mikkelissä oli tämä päämaja, jota Mannerheim piti. Sitten siellä kerran oli vakava tilanne ja päivällisellä yleensä oli niin, että siis vain Mannerheim niin kun sai aloittaa keskustelun ja muut sitten myötäili. Se oli ymmärrettävää. Mutta sitten kerran Mannerheim ei sanonut mitään. Hän oli vaiti. Kukaan ei sanonut mitään. Ei ollut mitään dialogia. Ja sitten Mannerheim sanoi, että kenraali Airollakin on niin,
puhelias, ettei saa suun vuoroa. Airohan oli tämä vaikinen vakina, joka ei koskaan sanonut mitään, mutta se oli siis niin kuin vitsi, että laukaisin tilanteen. Yleensä sitten tämä kulttuurien välinen dialogi on hirveän mielenkiintoinen, että miten se on mahdollista, että kaksi aivan eri kulttuuria voisi ymmärtää toisiaan. No, yleensä se tapahtuu niin kuin sen jonkun kulttuurin edustajan kautta. Me ei voida sinänsä niin kuin toisen kulttuurin kanssa nyt sitten puhua, mutta siis me on joku henkilö, joka mielessämme edustaa sitä kulttuuria. Ja sen kautta, no, ja siinäkin usein sitten ei se aina onnistu, koska näillä voi olla ennakkoluuloja. Muistan kerran, minä yritin järjestää semmoista seminaaria, jossa olisi ollut niin kuin ranskalaisuuden perikuva, tämä A.J. Greimas Pariisista, ja sitten meidän suomalainen Jori Henrik von Wright, filosofi, joka on taas salin brittiläisen hengen semmoinen kyllä niin kuin emanaatio. Yritin saada heitä samaan seminaariin, mutta ei sitä tullut yhtään mitään. Ei kumpikaan halunnut kerta kaikkiaan kohdata toisiaan. Siinä oli kieliero, koska Greimas puhuu vain ranskaa ja von Wright vaasti englantia. Mutta sitten von Wright sanoi mulle sen jälkeen, että kyllä ranskalaiset on mukavia, mutta kun aina suuttuu lopuksi. No, tiedätte, mitä tarkoittaa, jos te olette tekemistä ranskalaisten kanssa. Et siis usein on tämmöisiä ennakkoluuloja saattaa olla, ja voi voi, sitten on näitä dialogin genreja, lajeja on monia, ja miten tässä meillä oli tämä Eliaksen laatima tämmöinen valmisteleva niin kuin semmoinen programmi tälle. Siinä oli tämmöisiä kiinnostavia tapauksia. Niin, tavallaan voisi niin kuin luulla, että nyt meidän aikanamme, kun on tämä televisio ja some, tämmöinen, että meillä olisi hirveästi niin kuin dialogia, mutta mä oikein tiedän, että mitä tämä dialogi on sitten pohjimmaltaan siinä somessa, jossa kaikki on niin kuin äänessä. Ja esimerkiksi äsken oli TV:ssä, mä näin ihan sattumalta sellainen ohjelma kuin Meidän biisi. Siinä on niin kuin 5 semmoista julkista, ja ne sai niin kuin valita jonkun lempikappaleen. Ja sitten niitä piti arvata, että mikä oli valinnut minkin. Ja ne päättelivät siitä, että jokaisella julkisella oli oma semmoinen imago, jonka kanssa ne kävi niin keskustelua, mutta sehän ei ollut se henkilö sinänsä niin kuin ollenkaan. Et kun yksi näyttelijä alkoi pyyhkiä kyyneliä, niin ei mitään kyyneliä ole tietenkään. Se oli kaikki teatteria. Se oli kaikki tehty niin kuin spektaakkeliksi, spektaakkelisoitua dialogia niin kuin siis yleisön hauskuuttamiseksi. Et sitähän tämä on tämä niin kuin median dialogi, mitä suurimmassa määrin. No tietenkin mä olen perästi yliopistomaailmasta, ja nyt tietysti yliopistomaailma on täynnä erilaista dialogia kaikenlaista. Ja niin kuin voi sanoa, että se on vähän puutteellista ainakin Suomessa tämä kouluttaminen tähän dialogiin, että sitä pitäisi olla enemmän tätä puhetta, et ei vaan sitä, että niin kuin tutkija yksinään tekee sitä paperityötä, vaan hän pitäisi sitä ideoita niin kuin, siis kommunikoida toisille, ja siinä on monia sitten seikkoja, siis opettaja-oppilassuhde on vaikea, onko se niin kuin ystävyyssuhde vai mikä, sehän ainakin kumoutuu lopulta, kun oppilas kasvaa ja kehittyy, ja sitten joo, en oikein niin kuin tiedä, mitä sitä. Sitten on semmoisia hyvin autoritäärisiä kulttuureja, niin kuin Ranska, jossa esimerkiksi pianopettaja saattoi sanoa, niin kuuluisi, että si j'aurais eu des enfants comme vous, je les aurais tués immédiatement. Jos mulla olisi tullut teidän kaltaisia lapsia, mä olin tappanut ne välittömästi, kun hän oli tyytymätön soittoon. Siis näin kauheita. No tietysti idea on sitten se, että kun ne tämmöistä kuulee tunnilla, niin sitten kun menee lavalle, niin se dialogi siellä, se ei ole näin mitään. Se on ihan lasten leikkiä, kun tulee tämä yleisön kohtaan, niin kun se on ollut niin pelottavaa se tunti. No ehkä siinä on vähän hassua tuommoinen. Mutta sitten lopulta, niin kun oppilas kehittyy, niin hän voi sanoa, niin kuin mun ruotsalainen opettaja, että du är själv din bästa lärare. Sinä olet itse paras opettajasi. Et tarvitse enää dialogia tämän opettajan kanssa, vaan olet niin kuin itse sinä. No, yliopistomaailma siis seminaari, sehän on tyypillinen dialogi. Mä muistan, kun opettajan professori aina Kinnusen seminaari oli semmoinen, että oli pyöreä pöytä, mistä oli kirjoitettu, ja sitten kaikki istuivat sen ääressä, ja sitten jokaisen piti sanoa vuorollaan jotakin järjestyksestä. Kaikkien. No, kuulostaa vähän jäykältä, mutta sikäli hyvä, että silloin kukaan ei pääse niinku dominoimaan sitä, jos on hirveä suulas. Että semmoinen juttu. No sitten tietysti on tämä väittely, sitten on se huippu. Tavallaan yliopiston maailmassa, ja dialogin huippu on tämä siis yliopiston väitöstilaisuus, tämä dialogi, mitä
siinä tapahtuu hyvin tarkkaan kodifioitu tapahtuma, hyvin tarkat säädöt, mutta mä olen aina yrittänyt antaa oppilaille vähän niin neuvoja, mitä tehdä, kun tulee vaikea paikka. Esimerkiksi tulee sellainen tilanne, että tämä vastaväittäjä kysyy jotain hyvin kiperää, jota ette niin hallitse ollenkaan, niin mitä nyt tehdä? Keino on seuraava. Kysykää sitä väittäjät, että mitä tarkoititte, kun käytitte termiä se ja se siinä merkityksessä. No silloin se vastaväittäjä pitää ryhtyä miettimään ja vastaamaan, ja silloin te saatte aikaa miettiä, mitä oikeastaan vastaatte siihen kysymykseen. Siis pallo heitetään sitten toiselle dialogissa, ja sitten se tilanne helpottuu. Ja siinä on ihan omat keinonsa kyllä, miten niin selvitä hankalista. Mutta mä mekin luulen, että mä oon ehkä käyttänyt oman aikana tässä, musta tuntuu, onko se niin, että tässä mulla olisi ollut vielä jotain sanottua näistä romaaneista, kun tuossa alussa kuultiin tämä Lala, tämä laulu, sehän on, siis se Lala on Kari Aronpuron runo, mutta sitten tuli mun romaanihenkilö, sellainen parisilaistyttö, elämän iloinen parisilaistyttö Lala, joka sitten lauleskelee siinä, niin se on mun romaanista Eurooppa ehkä, joka on ilmestynyt muuten Jyväskylässä suomeksi, mutta sitten se on ilmestynyt ranskaksi ja italiaksi muualla aikaisemmin. Ja siinä on niin erilaisia kulttuureja keskenään dialogissa, että siinä on suuri suku kokoontuu Villanevskiin semmoiseen päiväiselle, joka kestää 300 sivua. Ja ne, jokainen henkilö edustaa niin kuin omaa, siis Saksaa, Venäjää, Englantia, Ranskaa ja kaikkia, mutta ne ei ymmärrä toisiaan niin kuin ollenkaan. Se menee niin kuin ohitse täysin, siis se tulee väärin ymmärryksiä ja kaikenlaisia. Et se on niin kuin esimerkiksi siitä, miten tämä ei niin kuin aina niin kuin toimi. Että romaani on sellainen laji, missä on näitä eri kulttuureja. Nyt mä ajattelen Lassi Nummea niin ja hänen tuotantoaan tietysti, nyt kun mä vähän perehdyin Katriinan tuotantoon tätä varten, niin mä etenkin mä ihailin tätä hänen väitöskirjaa, että mikä se oli maisema sisällä ja ulkona ja sisällä on sama. Ja se on tämmöinen tutkimus Lassi Nummen romaanista, mä laitasin sen oikein kirjastosta varten vasta, mihin panin tässä. Joo, maisema ja muuta proosaa. Siis aivan suurimmoisen jännittävä romaani vuodelta 1949. Se ei ole mitään postmodernismia, se on modernismia. Se on aivan niin kuin Sartren Camus'n verosta tekstiä, siis erittäin kiehtova, joka vetää heti sinne sisään. Niin kuin. No tietenkin se on niin kuin monologinen, siinä on yksi henkilö vain, joka semmoinen desantti on tippunut jollekin maahan ja se ei tiedä, missä se on. Ja sitten se puhuu siinä. Siinä on kaikki. Niin kuin. Sitten tulee väestölle kyllä dialogia. Mutta, niin kuin. Mutta Lassi Nummetotonossa on monia kulttuureja, ja tietysti tämä Kiina on yksi niitä hirveän kiehtovia juttuja, siis, koska mä olen tuntunut Seppo Nummen säveltäjän, joka on Lassi Nummen veli, ja Seppo Nummi aina säveä sitten tämä vuoripaimenen näitä kiinalaisia, ja siinä tulee tämä, mitä on niin kuin orientalismi musiikissa, tämmöisenä kulttuurin välisenä, että musta aika hieno idea kytkeä tämä dialogisuus ja Lassi Nummi. Se on ihan tämmöinen toimiva, että kiitoksia paljon. Nyt mä varmaan puhuin ihan liikaa kyllä, mutta siinä se oli sitten. Kiitos. Kiitos Eero Tarasti. Ihan oikein sopivasti puhuit ja oli erittäin hyvä, että otit tämän Lassi Nummen tässä lopuksi esille. Saanko sen verran, että tulee hiukan keskustelua myöskin, niin olisin kysynyt ennen kuin mun on oma puheenvuoro, niin tuosta ihan alussa siinä kerroit siitä, että tavallaan tämän dialogin yksi perusedellytys on niin kuin tämmöinen pysyvä identiteetti. Ja tätä mä jäin vähän miettimään, vaikka sulla tulikin sitten, tarkensit sitä, siinä tuli ehkä vivahteita sitten myöhemmin, mutta mä ajattelin just sitten, että tuli mieleen vaan tämä runoilija Pessoa, jolla oli näitä eri personia ikään kuin taiteilijana. Ja tavallaan henkilöitä, jotka tavallaan ottaa semmoisen ironisen roolin tai niin kuin ironian tuominen ikään kuin tai hetkellisen roolin ottaminen ikään kuin keskustelussa. Että ymmärrän, että sä puhuit tietysti yleisellä tasolla, mutta jään tätä miettiin, että miten ehdoton tämä niin kuin pysyvän identiteetin vaatimus on, tai mitä ajattelet siitä itse? No kiitos, tämä on oikein hyvä kommentti, ei se toki ole ollenkaan. Mä yritin sanoa, että se on illuusio, että olisi tällainen
pysyvä, mutta se on tavallaan illuusio. Mehän omaksumme näitä englanniksi I positions, siis minä niin kuin asemia erilaisia, siis eri tilanteissa meillä on erilaisia niin kuin identiteettejä, mutta tavallaan kyllä mä kuitenkin uskon niin kuin eksistentiaalisesti, että meillä ehkä on sitten semmoinen person, le moi profond, semmoinen syvä minä jossain sitten siellä ehkä niin kuin kaikkein alimpana sitten, mutta vaikka me niin kuin eri tilanteissa omaksumme erilaisia niin kuin tämmöisiä minuuksia, sanotaan näin. Aivan. Tosiaan tässä niin kuin tämän webinaarin esittelytekstissä oli mainittu tämä filosofi Martin Buber, jonka mukaan jokainen on minä sinä suhteessa ympäristöön ja sinä on yksilössä myös sisään rakennettuna. Eli tämä dialogisuus on ikään kuin olennainen osa koko ihmisenä olemista ja ikään kuin myös sitä yksilön rakentumista. Mutta jos sitten seuraavaksi puhuttaisiin tuosta Lassi Nummesta lisää, nimittäin tapahtuman järjestäjänä on tosiaan Lassi Nummen seura, ja Nummi oli paitsi kirjailija, niin myös merkittävä kulttuurikeskustelija ja järjestötoimija. Ja Markus Nummi on nyt varautunut ilmeisesti puhumaan siitä, että millainen Lassi Nummi oli keskustelijana ja dialogisuuden rakentajana. Ole hyvä. Joo, kiitos. Vähän niin kuin aluksi vastahakoisesti tätä roolia otin siinä mielessä, että minulla oli sellainen tunne, että ehkä että olenko tässä ikään kuin isäni kehumassa ja nostamassa, ja se tuntui vähän niin kuin kummalliselta asetelmalta, vaikka siis voin, on ihan kiva kuulla, kun muut isää kehuvat, ja tähän olisi ollut loistavia kehuja tarjolla aina sitten Lassin esille tuesta Katriina Kajanneksesta, ja sitten viime keväänä täällä esiintynyt Mikko Turunen puhui kanssa Lassin dialogisuudesta viime keväänä niin kuin lyriikan osalta, ja onhan näitä tutkijoita Tuulia Toivanen, jos sitten haluaa tältä kirjallista perspektiiviä ottaa, mutta yritän nyt tästä jotenkin selvitä. Nyt jos mä mietin, tietysti nyt pitäisi pari asiaa tässä jollakin tavalla niin kuin karkeasti määritellä, ja yksi asia on niin kuin tämä dialogi tai dialogisuus, ja toinen asia on sitten Lassi Nummi. Ja no, tässä Eero Tarasti hienosti loi katsauksen tähän dialogin moninaisiin ulottuvuuksiin. Mä oon jossain nyt äskettäin on, tai tätä teemaa on esillä, että tavallaan painotetaan juuri tätä dialogin merkitystä, ja usein silloin, kun puhutaan dialogista, niin siitä puhutaan tietyllä tavalla tämmöisenä vähän ihanteellisena asiana. Eli se dialogi on ikään kuin semmoista vapaata keskustelua, joka sitten johtaa ymmärryksen niin kuin kasvuun, mutta sitten toisaalta joskus siitä silloin suljetaan pois tavallaan tämä debattiulottuvuus, tämä väittely, jossa yritetään niin kuin voittaa ikään kuin se keskustelu jollakin tavalla. Mutta mä käytän nyt, pidän myös tämän debatin tässä mukana ja tavallaan ajattelen tätä dialogia aika laajassa merkityksessä. No sitten Lassi Nummen määrittely, niin ihminen tässä tietyllä tavalla tuli kans tuossa Eero Tarastin puheenvuorossa äsken esiin, että sehän ei olekaan sitten, ihminen ei ole niin yksi ja sama, tai on eri ikäkausien Lassi Nummi, on nuori Lassi Nummi ja keski-ikäinen Lassi Nummi ja vanha Lassi Nummi, ja kans tämmöisenä keskustelijana mä luulen, että hän on kyllä ollut aika monenlainen ja aika erilainen. Siinä on jotain samaa, mutta myös jotain aika erilaisia elementtejä. Tietysti jos haluaisi sitten hakea, mä mietin, että kuka sitten olisi itse asiassa ihanteellinen henkilö kertomaan, että millainen Lassi Nummi oli keskustelijana, niin jos ottaa tämän debattipuolen, niin pitäisikö hakea tänne nimenomaan niitä vastustajia, että tavallaan miltä hän näytti niin kuin vastustajien silmin. Ja voisin ajatella, että olisi noin karkeasti kaksi semmoista isoa tavallaan tämmöistä kulttuuridebattiasetelmaa tai vastakkainasettelujen asetelmaa, jossa Lassi oli eri tavoin
mukana. Ja sitten, no, sitten on vielä kolmas lisäkaneetti tähän. Ja yksi oli tämä modernismi 50-luvulla. Ja toinen oli sitten tämä kulttuuriradikalismi 60-70-luvulla. Ja sitten on vielä nämä kirjailijaliiton vähän enemmän semmoiset jäsenten väliset kähinät, mutta se on niin kuin oma lukunsa. No, jos ottaa tämän modernismin, niin Lassihan oli vähän semmoinen huono modernisti joiltakin, tai häntä niin kuin ei ihan, hän vähän kapinoi osittain monia näitä 50-luvun modernismin asioita vastaan. Hän oli vähän, toi esimerkiksi runouteen piti yllä tiettyä niin kuin mitallisuutta ehkä toisin kuin monet ikäpolvensa edustajat. Ja esimerkki nyt siitä tästä konfliktista, millainen keskustelija Lassi oli silloin, niin sitten Yleisradion pääjohtajaksi noussut Einar Repo kirjoitti arvostelun Lassin runoteoksesta 50-luvulla ja haukkui tämän teoksen. Ja Lassi kutsui sitten Einar Revon kotiinsa tuonne keskusvankilan pappilaan, tarjosi hänelle teetä ja taas haukkui Einar Revon. Tai niin kuin perusteli, kuinka kelvoton arvostelu tämä oli, että tämä nuori Lassi Nummi, hän tietysti tässä voi ajatella, että tämähän oli arvokasta, hän halusi kohdata kriitikkonsa niin kuin kasvokkain suoraan, mutta en tiedä ihan miten avoin ja rakentava sitten dialogi tästä tuli. Ja tässä oli tietty, yksi oli tämä modernismi ja siinä oli nämä jännitteet. Ja 50-luvullahan tämmöinen modernismin pääpaavi oli Tuomas Anhava. Ja silloin 50-luvulla luulen, että Tuomas Anhava oli niitä ihmisiä, joita Lassi laati semmoisen listan, jotka on sietämättömiä. Ja Tuomas Anhava oli varmaan sillä listalla ihan kärjessä. Mutta sittenhän he oli mitä parhaimmat kaverit sitten 60-luvulla. Ja siellä ikään kuin tämä Lassin sitten taas halu kyllä puhua ja juurta jaksain ja perusteellisesti tuli esiin, koska tämä on sitten eri tavoin tätäkin legendaa sitten kerrottu, mutta mä olen yleensä kuullut siinä muista, että Tuomas Anhavan kanssa kävi muun muassa tämmöisen nelituntisen puhelinkeskustelun jo erilaisista tärkeistä kulttuurin aiheista, jossa sitten ainoa mikä erimielisyys oli siitä, että Lassin mukaan hän puhui vain tunnin ja Tuomas 3 tuntia ja sitten Tuomas oli ehkä kasettina suhteen toisinpäin. Mutta silloin oli tosiaan tämä tavallaan Lassi ei ole yksi ja sama, hän niin kuin ehkä Lassi Nummi on kehittynyt sitten taas yhteen suuntaan, mutta sitten taas tuli sitten seuraava konflikti, oli tämä kulttuuriradikalismi, vasemmiston nousu, ja jos hän Lassi Nummella oli sitten taas tämän konservatiivin näkyvä rooli monella tavalla, ja mutta ehkä siinä, minulla on ehkä tietyllä tavalla semmoinen tunne, että edelleen nämä kulttuuriradikaalit ja Lassi ikään kuin mahtuivat samaan huoneeseen, että se keskusteluyhteys kyllä oli jollakin tavalla koko ajan olemassa. Jos mä muistelen omaa lapsuutta ja nuoruutta, niin meillä kävi hyvin paljon erilaisia kirjailijoita, taiteilijoita ja muita ihmisiä, ja siinä ei ollut tavallaan semmoisia puoluerajoja, tai tavallaan se ei ollut poliittinen ikään kuin se jako. Tietynlainen, tässä ehkä tulee esiin tietynlainen semmoinen avoimuus myös toisenlaiselle mielipiteelle kuin mitä hän itse edusti. Sitten just tämän Lassin rooli tämmöisenä julkisen keskustelun piirissä, niin liittyy osittain just hänen vaiheensa tämmöisenä skribenttinä, lehtimiehenä. Hän kirjoitti tuonne Uuteen Kuvalehteen 60-luvun alussa sitten YV-lehteen ja oli Uuden Suomen kulttuuritoimittajana siinä 60-70-luvun vaihteessa ja sitten ihan Uuden Suomen loppuvaiheisiin asti kolumnistina. Mutta tässä ehkä kans tuli ehkä sen, tavallaan hänen niin kuin, ehkä sitten semmoinen peruselämän asenteensa tuli, perusilmeensä tuli esiin, että se ehkä kriitikkona myös, niin tavallaan hänen lähtökohtansa oli aika tämmöinen ymmärtävä, tai voisi ehkä sanoa jopa keskusteleva suhteessa sitten niihin teoksiin. Tavallaan hän tavallaan ehkä ei niinkään hakenut virheitä, kun tavallaan siinä oli tämä yritys ymmärtää. Ja myös sitten toinen sitten tavallaan hänen perus ikään kuin asenteitaan, perusilmeitään, jos voisi sanoa, oli tietynlainen kyllä tämmöinen
vahva sosiaalisuus, voi sanoa, että hän oli utelija, häntä ihmiset kiinnosti tavattomasti ja hän ja ihmisten ikään kuin moninaisuus ja ehkä sen myötä hänellä oli myös sit rooli tämmöisenä, paitsi nyt sitten debattöörinä tai keskustelijana siellä tässä kirjoittajan asemassa, niin myös sitten tavallaan erilaisena keskustilan ja keskustelutilan ja tilanteiden niin kuin järjestäjänä. Ja tässä mainitsin tuossa noista, että meillä oli mun lapsuudessa, nuoruudessa paljon tosiaan usein kävi ihmisiä vieraita. Ja yksi tämmöinen erityisesti mieleen jäänyt asia oli, että nämä Mukkulan kansainväliset kirjailijakokoukset järjestettiin aina siinä juhannuksen alle. Ja lopputulos oli se, että onnettomia toismaalaisia kirjailijoita vaelteli juhannusaattona hämmentyneinä suljetussa Helsingissä, johon heidät oli sitten ikään kuin hylätty ja jätetty. Ja kun me oltiin aika lailla usein kaupungissa juhannuksena, niin meillä oli usein sitten, tai oikeastaan aika säännöllisesti tuli nämä Mukkulan ihmiset tuli sitten meille juhannusaattaa viettämään. Että tavallaan, ja tästä mä pääsen taas siihen, että tavallaan se Lassin sosiaalisuuden yksi ulottuvuus tai tämän sosiaalisuuden ja tavallaan tämän keskustelutilojen rakentamisen ulottuvuus liittyy sitten hänen puolisonsa, mun äitini Pirkko Nummeen, joka oli tärkeä tässä vaiheessa, myös ikään kuin näiden tämän tyyppisen vieraanvaraisuuden mahdollistajana, mutta myöhemmin sitten, kun hän myös toi toisenlaisen ulottuvuuden sitten tähän mukaan sillä tavalla, että kun hän teki työuransa tuolla sairaalassa, sairaalamaailmassa sairaanhoitajana ja ylihoitajana, niin tavallaan sieltä tuli jollain tavalla myös Lassin lähipiiri ja kokemuspiiriin, kun muuten tämä oli tätä taidetta ja kulttuuria, niin siinä tuli ikään kuin tavallaan se yhteiskunta ja yhteiskunnalliset asiat ikään kuin tämän sairaala, myös tämän sairaalamaailman kautta. Ja sitten siinä vaiheessa, sit taas kun Pirkko jäi eläkkeelle, niin sitten vasta he todella muodosti musta tämmöisen dialogiparin tai yksikön tai tämmöisen sosiaalisen erikoisparivaliokon, että he kaikissa tilaisuuksissa aina sitten kävi yhdessä ja tavallaan he muodosti musta semmoisen aika hyvän ikään kuin tämmöisen yksikön, joka kans loi tätä keskusteluyhteyttä ympärilleen juuri sillä tavalla, että he oli tavallaan kaksi pikkasen erilaista henkilöä, mutta ehkä heitä kumpaakin yhdisti tietynlainen utelias, avoin suhtautuminen ikään kuin ympäristöönsä ja tietynlainen niin kuin tavallaan, miten nyt sen käänteissä sanoo, että he eivät ole niin ihmisvihaajia varsinaisesti, vaan he yleensä tykkäsivät ihmisistä ja tavallaan tämä on musta aika semmoinen. Sitten kun miettii sitä dialogiaa ja ehkä tuossa Eero Tarastin alustuksessa kanssa oli tavallaan tämä tunnepuoli tuli mainituksi, niin tavallaan se on aika tärkeä kans siinä sen dialogiyhteyden mahdollistajana, että siinä on tämä tavallaan jonkinlainen yhteys tunneyhteys sitten osapuolten välillä. Mäkin olen nyt puhunut varmaan yliajan, mutta mä otan ihan loppuun tähän ikään kuin vielä, jos mä tavallaan tämän liitän vähän laajempaan yhteyteen ikään kuin, jos ajattelisi tätä Lassi Nummen tietynlailla avointa, uteliasta elämän asennetta, että tavallaan mihin kaikkeen se ikään kuin liittyy, niin mä otan pienen sitaatin tuosta hänen sieltä runoilijauransa keskivaiheelta. Hän kirjoitti 70-luvulla Olavinlinnan juhlarunon, 500-vuotisjuhlarunon, Ja siitä tuli sitten sen jälkeen tämmöinen runokokoelma Linnan vedessä, ja tässä on yksi runo sieltä, ja mä yritän sen nyt saada tähän ruudulle. Eli kuka on vapaa? Orjalla on kahleensa, tyrannin vangitsee valtaistuin pelko. Vapaus on dialogia, vuorovaikutusta, tasaveroista puhetta ihmisten kesken. Ja tällä tavalla ikään kuin tämä dialogisuus kytkeytyy ikään kuin tavallaan semmoiseen aika isoon asiaan, eli sananvapauteen ja ikään kuin yhteiskunnalliseen vapauteen. Et se oli tietyllä tavalla, voi ajatella, että se piirtyy tässä taustalla. Et se, että et on mahdollisimman tasavertaiseen dialogiin edellytykset, niin se ikään kuin luo sen
vapauden mahdollisuuden ja vapauden tilan. Kiitos. No niin, oli ääni poissa. Kiitokset Markus Nummi erinomaisesta selvityksestä. Tuliko jollakulla mieleen jotain kysyttävää tässä näin tuoreeltaan? Voidaan sitten kyllä jatkaa vielä debattia, mutta jos on jotain nopeaa kysyttävää, niin... Tuli mieleen, minä yhden kerran sain tavata Lassi ja Pirkko Nummen, nimittäin se oli meidän ystävämme Oskar Paarlandin luona, oli iloisesti. Oskar ja Heidi oli meidän hyviä ystäviä, niin kuin, ja siellä oli sitten Lassi Nummia tätä, ja Pirkko, ja se oli hyvin antoisa ja kyllä mielenkiintoinen ilta, että meidän kanssa jutella. Sikäli on tämmöinen välitön kontakti kyllä ollut. Hienoa. Joo, kiva kuulla. Joo, no, jos sitten päästetään ääneen Matti Kuhna, joka aikoo puhua vähän samasta aihepiiristä. Eli miten Lassi Nummen jättämät jäljet näkyvät järjestötoiminnassa ja keskustelukulttuurissa, kirjallisuuden kentillä ja mahdollisesti muuallakin? Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Tämä aika korostaa. Mä aloitan vähän kauempaa, enkä ihan heti mene suoraan järjestötoimintaan, vaan tosiaan tämä aika korostaa dialogia. Ja kun ajatellaan tämän päivän maailmaa, arkipäivää meidän ympärillämme, on tullut suuri määrä digitaalisia instrumentteja, jotka on tuonut hyvin laajalle tuonut mukaan erilaisia dialogin tasoja arkipäiväisellä tasolla. Ja tämän tyypin dialogin muodot ei ole aina kovin elegantteja, kuten me kaikki ehkä tiedetään ja voidaan arvata. Ja kun ajatellaan taas niin kuin laajemmin dialogia tänä päivänä, niin dialogia voi olla arkipäiväinen taso, syvempi taso liittyy taas tieteeseen, korkeakulttuuriin ja vaikka politiikkaan ja talouskeskusteluun. Ja kun ajatellaan nykypäivää, niin yhä enemmän korostuu dialogin tarve. Dialogissa poikkitieteellisyyden ja innovatiivisuuden tasot. Eli haetaan uusia tasoja, uusia ideoita, mikä myöskin kohta liittyy tähän, kohta viittaan tähän Lassi Nummen nimikkoseuraankin. Eli me tarvitaan dialogia eri tasoilla, ja se on tapa hakea tasapainoa. Maailma on tällä hetkellä suuressa murroksessa, siis hakekaamme dialogia eri tasoilla, eikä vähiten politiikassa ja kansainvälisellä tasolla. Lassi Nummen nimikkoseura on hyvä esimerkki kulttuurisesta dialogista. Nimikkoseura syntyi aikanaansa eri tavoin ajattelevia ja eri taustaisten tapaamisfoorumiksi. Ajatus seurasta syntyi suuressa Lassi Nummen 70-vuotisseminaarissa, joka oli Jyväskylässä yliopistolla ja täytti suuren juhlasalin. Samassa tilaisuudessa runoilijalle ojennettiin juhlakirja Suuri Fuuka. Siinä yhteydessä Nummen ystävät ja työtoverit, innokkaimmin teologian tohtori ja dosentti Ahren Toivanen, aloittivat innokkaan vaatimuksen yhdistyksen perustamisesta ja jatkoivat sitä, kunnes ajatus toteutui eräänä päivänä. Lassi Nummen nimikkoseura pitää esillä Lassi Nummen tuotantoa, mutta samalla pitää muistaa, että kirjailija myöskin edellytti, ennen kuin antoi kirjallisen perustamisluvan, että esillä pidetään laajemminkin kulttuuria. Jos esillä on vain hänen oma tuotantonsa ja persoonansa, yhdistys käy tarpeettomaksi, hän sanoi tässä tilanteessa, tässä yhteydessä. Itse en ollut siellä paikalla, mutta olen jotakin kuullut jälkeenpäin, muun muassa Katriina Kajannekselta, Päivän Sankarilta. Lassi Nummen nimikkoseura on pitänyt suuren määrän kaikille avoimia tilaisuuksia, jos on puheenvuoroja, esitelmiä, alustuksia ja vilkaista kulttuurikeskustelua ja myös kirjojen julkistuksia. Iso urakka, missä itse olin mukana
pari vuotta. Tämä kirja ilmestyi viime vuoden keväällä puolesta ja vastaan esseitä kirjoista ja aatteista. Tämän kirjan vastaava toimittaja oli Katriina, ja minä olin sitten siinä mukana toisena toimittajana. Ja tämä kirja mun mielestäni hyvin kuvaa tätä Lassi Nummen jättämää perintöä siitä, että jos hänen nimissänsä on toimintaa, on dialogia, kulttuurista toimintaa, niin kaikki ei nivoudu vain häneen, vaan otan esille laajemminkin asioita, toimijoita, artikkeleita, aiheita eri piireistä. Jos ajattelen tätä kyseistä kirjaa, siinä oli artikkeleita paitsi kirjallisuudesta, myöskin filosofiasta. Kirjaa sävyttää jonkinlainen poikkitieteellisyys. Ja tämä kirja, tähän haettiin myöskin ihan uusia tekijöitä, uusia kirjoittajia. Minä porilaisena hankin tätä Porista, Poriseudulta, kirjoittajia, kirjallisuuden tutkijoita, kirjallisuuden arvostelijoita. Ja kun tämä kirja viime vuoden keväällä ilmestyi, niin tämä kirja sai aikamoisen julkisuuden Satakunnan Kansassa. Eläkkeellä oleva suurlähettiläs Pekka Harttila teki tästä aika näyttävän kirjoarvostelun Satakunnan Kansaan, ja sen kautta kirja sai myöskin uutta julkisuutta. Samoin kuin tämä nimikko Seura. Minunkin otti moni yhteyttä ja kysyi, että mikä on tämä Lassi Nummi Seura? Mitä se oikein tarkoittaa? Mitä se tekee tämä yhdistys? Ja kuten äsken sanoin jo, niin tämä kirja tosiaankin pitää hyvin esillä Lassi Nummen perintöä siinä, että tuodaan esille laajemminkin kirjallisia, kulttuurisia ilmiöitä ja myöskin, niin kuin tämä kirja toi esille, myöskin näkökulmia filosofiasta ja sen kautta kirjallisuudesta. Ja kun ajattelen tosiaan tätä lopputulosta, dialogia tämän kirjan kautta, minusta tämä kirja antoi hyvää uutta ajattelisen aihetta eri toimijoille, ja uskon ja toivon näin, että tämän kirjan kautta lähti liikkeelle uusia asioita, uusia ajatuksia, ja jos ja kun tehdään vastaavia kirjoja, niin tämä kirja on ehkä myöskin poikinut jotakin uutta näihin tuleviin teoksiin. Eli dialogi kulttuurisella saralla, kirjallisuuden tutkimuksessa, filosofiassa on jotakin nyt, mitä Lassi Nummen Seura on saanut aikaan näiden kirjojen kautta, erilaisten tapahtumien kautta, hyvin ansiokkaalla tavalla, ja minäkin olen saanut olla tekemässä useampaan kirjaan artikkeleita, ja tämän viime vuonna ilmestyneen kirjan toimittajana tein sinne ison työn ja pääsin sisälle hyvin kiinnostavaan maailmaan, paitsi Lassi Nummen, myöskin monen muun kirjailijan osalta. Lopuksi täytyy erityisesti antaa tunnustusta Katriina Kajannekselle siitä isosta työstä, mitä hän on tehnyt yhdistyksen puheenjohtajana. Olen saanut seurata sivusta aikanaansa varapuheenjohtajana hänen tekemänsä työtä, sitä työmäärää, suurta intohimoa, paneutumista tähän asiaan. Ei voi muuta kuin ihailla sitä antoamuksellisuutta, millä Katriina on tähän työhön paneutunut. Että nostan tälle hattua ja toivon, että tälle työlle löytyy edelleenkin jatkoa. Ja tähän saadaan mukaan ihmisiä, jotka luo tämän toiminnan kautta tätä kaivattua dialogia. Kiitoksia. Niin. Joo, kiitoksia Matti Kuhna. Se tuli niin hyviä näkökulmia. Tuleeko jotain kommentoitavaa näin äkkiseltään mieleen? Ellei, niin ehkä jatketaan tästä, kun puhuttiin järjestötoiminnasta, niin Ahti Ruoppilan aihe liippaa vähän läheltä sitä, eli dialogin ja keskustelun merkitys työmarkkinapolitiikassa ja vähän myös muussakin politiikassa. Se on aina ajankohtainen aihe. Ole hyvä, Ahti.
Kiitos tuohon Matti Kuhnalle, jatkan perään, että tosiaan on hienoa, että jotkut ottaa tämmöisiä rohkeita askeleja ja tuommoiseen kirjaan, johon kerätään erilaisia puheenvuoroja, niin uskalletaan pyytää myös ehkä vähän siltä niin kuin oman sapulunnan ulkopuolelta henkilöitä, että itsekin saanut näihin kirjoitella ja on ollut tosi antoisaa sitten katsoa, että minkälaista dialogia tavallaan näiden kirjojen ja julkaisujen tekstit käy keskenään. Tämä Eero Tarasti sanoi tässä osuvasti omassa alkupuheenvuorossaan dialogista, että siinä ei voi koskaan etukäteen tietää, mitä seuraa ja mikä on lopputulos. Ja ehkä saattaa olla niin, että kun itsekin mietin tätä niin omaa puheenvuoroa, niin että tämä varmaan täyttää siinä mielessä tämän tämmöisen dialogisen keskustelun määritelmää, että varmaan tästä ei oikein tiedä, että mikä tässä lopputulema on. Tosiaan tämä minulle osoitettu aihe, toki itsekin vaikutin, mutta Katriina tosiaan oli siihen sitä ehdottamassa, että oli tämä dialogin ja keskustelun merkitys työmarkkinapolitiikassa ja sitten myös vähän muussa politiikassa. Tämä aihehan on sinällään niin kuin erityisen ajankohtainen, sillä tämä työehtosopimuskierros on alkanut ja huipentuu lähikuukausina, kun usein eri ammattialan työehtosopimukset ovat katkolla, eli niitä neuvotellaan uusiksi, ja siinähän totisesti tätä dialogia sitten käydään. Näissä prosesseissa on usein molemmin puolin sekä työnantajien leirissä että palkansaajien puolella ensin hyvin monologisia puheenvuoroja tai kannanottoa, jotka menee toistensa ohi, tarkoituksellisesti tai vahingossa. Ja se osin kuuluu tähän työmarkkinapolitiikan kulttuuriin, joka muuttuu hyvin hitaasti. Kuitenkin aina sitten lopulta sopu syntyy helpommin tai vaikeammin. Välillä tähän dialogiin haetaan vahvistusta ja keskinäisestä arvonannosta ja kunnioituksesta muistuttelee myös valtakunnan sovittelija, kun ratkaisu ei tahdo löytyy ja osapuolten kannat on ja pysyy kaukana toisistaan. Työmarkkinajärjestelmä on murroksessa. Enää ei tehdä keskitettyjä, kattavia, kolmikantaisia, tulopoliittisia kokonaisratkaisuja, jossa työnantajat, työntekijät ja valtiovalta yhdessä sopivat muutaman vuoden välein suuresta joukosta asioista. Työnantajajärjestöt ovat osittain pyrkimässä eroon keskitetystä sopimisjärjestelmästä ja haluaa viedä tämän sopimisen paikalliselle tasolle. Voi jopa valitettavasti todeta, että suuri suomalainen innovaatio, kolmikantainen sopimusjärjestelmä, on murentumassa. Talvisodan hengen myötä ja rikkirevityn kansakunnan yhteen saattamisessa suuri merkitys oli työnantajien ja työntekijöiden tammikuun kihlauksella. Tämä kihlaushan syntyi, kun Suomen työnantajan keskusliitto STK antoi 23. tammikuuta 1940 julkilausuma, jossa se tunnusti ammattiliitot ja keskusjärjestö SAK neuvotteluosapuoliksi työmarkkinoita koskevissa kysymyksissä. Ja vuosikymmenten saatossa tätä tammikuun kihlausta on muisteltu juhlapuheissa ja sen on sanottu yhdistäneen kansaa ja luoneen pohjaa hyvinvointivaltiolle. Se jos mikä antoi niin kuin mahdollisuuden tämmöiseen tasavertaiseen dialogiin sekä työnantaja- että työntekijäpuolella. Nyt tämä kihlaus on purkautunut. Kuinka pysyvästi, onko se tämmöistä murrosikäisten tai teinien väliaikaista eroa vai tuleeko tässä pysyvämpi ero, sen tulevat vuodet näyttää. Useinhan moni kihlapari, joka purkaa välillä kihlauksen, niin saattaa palata myöhemmin sitten yhteisen pöydän ääreen. Ja tämän kihlauksen purkautuminen kuitenkin tuo suuren haasteen ja ehkä myös mahdollisuuden niin kuin yhä laajemmalle dialogille. Sopiminen on aina repimistä parempaa, siksi monipuolista dialogia tarvitaan, kun luodaan aidosti uutta, saadaan informaatio kattavasti kuulluksi ja ymmärretyksi. Strateginen ajattelu ja strategioiden yhdessä tekeminen ja jalkauttaminen läpi koko organisaation, esimerkiksi työpaikkatasolla, edellyttää jatkuvaa vuoropuhelua. Meillä tapahtuu suomalaisessa yhteiskunnassa suuria muutoksia. Yksi on tämä eläkkeelle siirtymisiän myöhentäminen, kun ikä pitenee, yhä hektisempi työelämä ja alati kiihtyvät muutostarpeet. Ja nämä kaikki korostaa työssä jaksamisen merkitystä. Työhyvinvointia ei voida parantaa ilman aitoa dialogia, ilman jatkuvaa vuorovaikutusta, joka synnyttää luottamuksen kulttuurin sinne työpaikoille.
Työelämän pelisääntöjä sorvatessa ja kehittäessä työnantaja- ja työntekijäjärjestöt ja niissä aktiivisesti toimivat ihmiset ovat tottuneet löytämään yhteisen sävelen ja prosessin, joka johtaa lopulta sopimukseen. Dialogia siis on työmarkkinapolitiikassa. Sen sijaan sitten, kun mennään tähän työmarkkinapolitiikasta kohti tätä yleisempää politiikkaa, niin valitettavasti politiikan puolella monologit on yleisempiä kuin dialogit, ainakin politiikan ulospäin julkisuuteen näkyvässä osassa. Tällä hetkellä Säätytalollakin parhaillaan käynnissä olevassa maan hallituksen talousarvioneuvotteluissa portailla käydään monologeja, joissa vakuutetaan omille kannattajakunnille, että heidän etujaan ajetaan tiukasti ja järkehtämättä. Ovien sisäpuolella ja mikrofoni- ja kamerarivistön jäätyä pihalle syysviimaan alkaa sitten enemmän dialoginen prosessi. Siinä ei tarkastella sitä, että kuka on oikeassa tai väärässä. Samoin eduskunnan, parlamentin suuressa salissa tietysti puhe on pääosassa. Usein harmillisen monologista ja suunnattu eduskunnan arkistoihin tallennettavaksi ja harvalukuisen lehterillä kyhjättävien toimittajien iloksi, niin että tulee täytettä huomisten sanomalehtiin ja ylihuomisten kalankääreisiin. Dialogi on harvoin läsnä siinä. Sitä käydään enemmän sitten valiokunnissa. Arvojen priorisointi ja usein myös eurojen tärkeysjärjestykseen laittaminen ratkaisee, millainen päätös lopputuloksen kannalta koetaan parhaaksi. Väittely ja debatointi, saati monologiset yksinpuhelut, toimivat näissä arvokeskusteluissa sangen huonosti. Sen sijaan luottamukseen ja toisten osapuolten kunnioitukseen perustuvat dialogiset menetelmät edistävät rajat ylittävää tilannetajua, lieventävät politiikassa väistämättä läsnä olevia arvoristiriitoja sekä lisäävät ymmärrystä kokonaisuuksista. Toivon, että tämän tyyppistä keskustelua jatkossakin käydään niin politiikan puolella kuin työmarkkinapolitiikassa. Kiitoksia, Ahti Ruoppila. Siinä tuli tärkeitä ja ajankohtaisia asioita esille. Nyt kaikki ovat pitäneet tämmöisen avauspuheenvuoron, niin voidaan jatkaa vielä hetki keskustelua ja dialogia, dialogisuudesta. Jos mietitään yleisesti tätä, minkälaista dialogi tämän päivän yhteiskunnassa on, niin tavallaan voi ajatella, että me eletään sellaista keskustelun kulta-aikaa sikäli, että suuri osa ihmisistä on jatkuvasti tuolla sosiaalisessa mediassa aktiivisia ja keskustelee siellä keskenään, mutta tämä keskustelun taso sitten on vähän oma lukunsa. Se on varsin vaihtelevaa, mutta minkälaisena näette tämän sosiaalisen median vaikutukset yhteiskunnalliseen ja muuhun keskustelukulttuuriin? Oli hienoa tämä Ahti Ruoppilainen ja Matti Kuunan puheenvuoro, tuli tämä yhteisöllinen puoli, sillä dialogissa on kyse myöskin niin yhteisöistä, se on kollektiivista, se ei ole vain tämmöistä niin ihan niin yksilöllistä, että se on erittäin tärkeä siinä, ja kuinka tämä sitten muovautuu tämä niin kuin tämmöisten laajojen yhteisöjen siis politiikassa siis mielipiteen muodostus ja sitten niiden välinen tämä keskustelu, ja tosiaan tämä some tietysti se on ihan hirveän tärkeä juttu, ja siis tekniikka menee eteenpäin, se on peruuttamatonta, se on nyt tullut. Ja niin kun sen valtava merkitys on kyllä ehkä kyllä siinä, että se on kutistanut maailmaa niin kun entisestään vielä pienemmäksi, että siis jos on niin kun tämmöinen kansainvälinen, niin silloin se helpottaa ihan valtavasti tätä viestintää. Siis jos pitää vaikka seminaaria, niin siinä voi oppilaat voi olla vaikka Japanissa, Kiinassa, ne voi olla Iranissa, voi olla Brasiliassa, missä vaan, ja ne kaikki tulee aivan helposti. Ei tarvitse matkustaa tänne Suomeen, tänne hirveän kauas pohjoiseen, vaan ne on missä on, ja sitten voidaan puhua keskenään. Se on hyvin tärkeä, ja tämmöisille ihan tavallisille ihmisille tämä some on kyllä tärkeä, siis niin kuin ihmisillä tuo sen niin kuin arkielämän kokemuksia, ja kyllä siinä omat sääntönsä muuten on. Siis se some antaa sen kuvitelman, että se on täysin vapaata,
ja improvisoitua, semmoista niin kuin uutta luvaa, mutta kyllä siinä on hyvin tarkat säännöt, mitä sille saa laittaa, mitä kuvia saa laittaa. Kaikki tietää, että parhaimpia on nämä kissakuvat ja koirakuvat, ja yksi kirjoittaa, että hän ei voi enää sietää niitä sienikuvia. Kaikki laittaa sieniä. Mä sanon, että erottaa heti semmoisen, kun laittaa sienikuvaa sinne. Niin mutta se, että se antaa ihmisille sen tunteen, että minun elämäni on tärkeää, minun arkeni on niin kuin tärkeää, siinä on merkityksiä, ja voin niin kuin välittää niitä sit toisille. Se on tämmöinen aika valtava siis yhteiskuntaterapeuttinen merkitys tässä niin kuin elämän merkitsevyyden tunnossa mun mielestäni. Mutta tietenkin se on selvää, että se on harha, että se olisi improvisoitua. Siis siellä musiikissakin sanotaan, me on tämmöinen avantgarde-teos, joka on sanotaan aleatorinen, eli sanotaan soittaja, saat soittaa ihan mitä haluat, miten mieleen juolahtaa. No niin, miten soittaa? Soittaa ihan hirveän stereotyyppisiä niitä kaikkein tavanomaisimpia juttuja, kun ne saa täydellisen vapauden. Eli en siis keksikään mitään niin kuin uutta ja nerokasta ja ihmeellistä. Eli näin se on siis somessakin. Mutta kyllä siellä on valtava merkitys. Niin kuin, mä sanon yhden tapauksen, mä otin someen yhden afgaanin kirjallisuustieteilijän niin kuin toissa vuonna. Mua vähän pelotti, kun hän kirjoitti vain farsin kielellä. No mä oon kerran yrittänyt sitä opiskella, mutta en mä koskaan päässyt. Siis se kielioppi on helppo, mutta sitten se arabian aakko, se on kauhean vaikea. Mutta hän kirjoitti vaan sitä farsiksi, mutta Google kääntää kaiken hetkessä. Google kääntää kaiken, mä pääsin lukemaan niitä, ja nyt siitä on aikaa 2 viikkoa. Hän kirjoitti, että hän oli tekemässä väitöskirjaa tuolla Teheranin yliopistossa, siis Persian lyriikasta. Hänen teemänsä, että nyt hän ei voi palata enää kotimaansa, hän etsi turvapaikkaa. Ja sitten mä yritin ryhtyä yritin toimiin, ja no siihen löytyy ratkaisu, mutta että sillä on tämmöisiä hyvin tärkeitä vaikutuksia. Se on mahtava poliittinen voima tämä some, joka pitää ottaa huomioon kyllä mun mielestä. Että se on sitä dialogia nyt nykypäivänä kuitenkin. Matti Kuhnalla myös puheenvuoro. Joo, puheenjohtaja, ensinnäkin, jos mä äkkiä katoan ruudusta, syynä on se, että akku loppuu tietokoneesta, toivottavasti niin ei käy. Mutta tämä somen tuoma dialogisuus, josta nyt Eero piti asiakkaan puheenvuoron, niin mä olen paljon miettinyt, ja itseäni on pitkä journalistinen tausta, ja muistan tämän vanhan ajan, kun vielä ei ollut somea, eikä näitä digitaalisia muita instrumentteja, niin silloin meille eri lehtiin tuli paljon näitä tällaisia mielipidekirjoituksia, osa oli hyvin raflaavia, osa tuli nimettöminä, oli ihan suoranaisia vihatekstejä, ne tietysti sensuroitiin automaattisesti. Tänä päivänä kaikki tulee ulos jotakin kanavaa kautta, jos ei somen kautta, jotakin muuta kautta. Mä uskon, että netissä on paljon erilaisia suljettuja viharyhmiä, joissa samanmielisten dialogi käy hyvinkin kiivaana tällä hetkellä. Eli kun digitaalinen maailma on räjähtänyt radikaalisti, se on tullut esille suuremmilla lieveilmiöitä. Ja kun mä ajattelen tätä kokonaisuutta, niin kaiken tämän kautta, nykyisen raflaavan dialogisuuden kautta, yhä enemmän korostuu lieveilmiöt, kuten se, että kanssaihmisiä ei kunnioiteta, heitä ei kuunnella, heidät ymmärretään väärin sun muuta. Ja tässä on vastuullisilla ihmisillä iso työ pitää niin kuin, yrittää luoda sitä oikeaa mallia niille, joilla on arveluttava näkemys siitä, miten käydään dialogia digitaalisessa maailmassa. Olen huolissani, toivottavasti olen turhan pessimistinen. Kyllä, ne on aiheellisia huolia. Varmasti Markus Nummela oli puheenvuoro myös. Joo, vai oliko Ahdilla tuossa ennen? No, mutta mä sanon tässä välissä. Joo, te oli kiinnostava, hyvä huomio. Hyviä huomioita tässä edellä kaikkia. Eero Tarastilta tartun tuohon vielä, että oli hyvä kiinnostava ajatus on se, että aina nämä vapauden valtakunnat niin kuin ritualisoituu jotenkin, että tietyllä tavalla sinne tulee sitten se, muotoutuu se tapa, jolla siellä Facebookissa, mitä sinne sopii päivittää ja muuta, ja tavallaan tässä on samalla tavalla kuin tuossa Ahti puhui tuosta
tavalla, miten nämä ritualisoituu myös tämmöiset eduskunnan puheenvuorot ja muut, mutta tavallaan toisaalta sit siinä on tämä kaksoispuoli, että sieltä sinne tulee tätä rituaalia ja tavallaan tätä toistoa, mutta samalla sitten se toki se mahdollistaa sitä aina, että siellä se on kuitenkin se tila ja aukko, joka on olemassa sitten myös muulle. Ehkä se isoin, jos yhden niin kuin ongelmakohdan tuosta somemaailmasta nyt otan niin kuin sananvapauden kannalta, niin se on ehkä ollut se pelottava ilmiö ollut se, että ikään kuin tämmöiseen julkiseen keskusteluun niin ihmiset tuota yliopistosta tai akateemisesta maailmasta on alkanut varoa ikään kuin niitä julkisia puheenvuoroja jonkun verran, koska hirveän helposti saattaa joutua tämmöisen maalittamisen kohteeksi, tavallaan saa semmoisen hirveän vyöryn niskaansa, ja tavallaan tämä on yksi semmoinen, joka kaventaa, tietynlainen sen tyyppinen asiantuntemus, jota ehkä siellä on siellä akateemisessa maailmassa, niin välttämättä ihmiset ei uskalla esiintyäkään tai alkaa epäröi sitä, että minkälaisen riesan mä lähden, jos mä lähden mukaan julkiseen keskusteluun. Se, mikä tässä on ehkä vielä yksi erityispiiri, joka nyt täytyy, me olemme sattumatta tämmöinen all male panel tässä, niin tämä on vielä aika semmoinen sukupuolittunut kyllä selvästi jollakin tavalla, eli että tavallaan naistutkijoihin, niin ehkä koostuu vielä erityisen laista sitten maalittamista ja häiriötä. Tämä on yksi semmoinen, tunnustaen kaiken sen valtavan, niin kuin, valtavat mahdollisuudet, jota nämä somen väylät niin kuin tarjoaa, niin tämä on yksi semmoinen sananvapauden kannalta niin kuin ongelmapaikka mun mielestä. Näin on. Maalittamiseen liittyen on suunniteltu uutta, niin kuin uusia lainsäädännöllisiäkin keinoja, mutta Ahti Ruottilalla taisi olla puheenvuoro sitten. Joo, tartun tuohon ihan aluksi, että tämä Markus Nummi sanoi, että tämä some antaa mahdollisuuden niin kuin monenlaiseen kanssakäymiseen, ja tämä maalitus on toki yksi niin kuin, tämän somen niin kuin pahimpia lieveilmiöitä, että osoittautuu esimerkiksi tässä viime päivien keskustelu tästä Suomen Akatemian rahoituksesta ja siitä, että minkälaisia tutkimuksia rahoitetaan, niin siellähän ne niin kuin tiedemaailman edustajat, ketkä osallistuivat siihen keskusteluun, niin heitähän maalitettiin aika rankasti, että heitä kohtaan hyökättiin somessa niin kuin todella valtaisasti ja tavallaan kyseenalaistettiin se, että miksi veronmaksajien pitää rahoittaa tämän tyyppistä tutkimusta, mitä teette, ja se oli aika kaoottista se keskustelu, mutta tartun myös tuohon Eero Tarastin tähän mikä on tämä Petri Tiilen alias Pelle Miljoonan niin kuin laulussa sanotaan, että vapaus on suuri vankila, niin sehän on nimenomaan niin kuin tässä somessa ja ehkä tässä niin kuin yleisestikin keskustelussa, niin mitä vapaammat kädet ihmisille annetaan, niin sitä suppeammin he käyttää sitä oikeuttaan, että tavallaan monestihan on näin, on vähän niin kuin äänioikeuden kanssa, että ne ihmiset, keillä on äänioikeus ihan automaattisesti, ei vitsi käyttää sitä, ne keille ei sitä ole, niin on tavallaan valmiit laittaa vaikka henkensä peliin sen edestä, että he saa niin kuin äänestää, että tässäkin on niin kuin, riippuu tästä kontekstista ja siitä, että minkälaisessa ympäristössä eletään, että miten tämä ymmärretään, mutta että tämä somemaailman, niin tämä dialogi siinä omassa somekuplassa voi kyllä pahasti kärjistää niin kuin niitä omia näkökantoja, aiheuttaa tavallaan semmoisen joukkopsykoosin ja aiheuttaa sen, että niin kuin bensaa heitetään liekkeihin lisää, että tämä on niin kuin tämän somen mun mielestä niin kuin näitä vaarapuolia. Toki, että se on mahdollistanut paljon, että jokainen meistä voi tekemällä oikeita temppuja, niin voi saada miljoona yleisön TikTokissa tai jossain muualla, että tavallaan onhan se niin kuin antanut valtavasti mahdollisuuksia, mutta toki kyllä sitä pitäisi jollain tavalla pystyä säätelemään. Niin, kysehän on myös näistä palvelun tarjoajien algoritmeista, jotka edistävät tällaista kuplautumista, että käyttäjille tarjotaan sellaista aineistoa, joka sitten tukee sitä, mitä he jo aikaisemmin ovat, mistä on ihan aikaisemmin olet kiinnostuneita, ja niitä niin kuin
näkökulmia, mitä jo valmiiksi kukin kannattaa. Sitten voisin nostaa vielä tämmöisen asian esille, että minkä verran keskustelu lopulta sitten käytännössä vaikuttaa. Sanan vapaus on tärkeä, mutta ei riitä, että saa sanoa, vaan pitäisi myös tulla kuulluksi, jos on semmoista niin kuin perusteltua ja aiheellista sanottavaa. Jos nyt otetaan esimerkki tästä, että kun koronakriisin aikaan taiteen tekijöiden asema on ollut varsin heikko ja taiteen tekijät on kokeneet, etteivät he ole kovin hyvin tulleet kuulluiksi, ja muutenkaan nämä taiteilijoiden kulttuuriväen toimeentuloasiat ei ole kovin hyvin kehittyneet, vaikka aiheesta on keskusteltu niinkin paljon, niin ratkaiseeko keskustelutaitojen sijasta sittenkin vaan sellainen painostusvoima? Tämähän on työmarkkinakeskusteluissakin tietysti olennaista, että minkä verran sitä ikään kuin joukkovoimaa on takana, esimerkiksi etenkin palkansaajapuolella. Sitten taas työnantajapuolellahan on ehkä enemmän se rahan voima ja sellaiset valtarakenteet, jotka siellä vaikuttaa, kuin se ihmisten määrästä muodostuva joukkovoima. Halutaanko tämmöistä kommentoida? Eero. Kiitos. Joo. No, totta kai tilanne on ollut ihan hirveän epätavallinen ja niin kuin erittäin vaikea siis taidealalla. Mä ajattelin, että minun musiikkiala on mun oma ala, niin miten se on vaikeuttanut tämä orkesterien työ ja kaikki se on mekin nyt siis keskeytyksissä kerta kaikkiaan. Niin sitten, mutta tietysti kaikki kyllä tietää, että on kyllä tilapäistä luultavastikin, että kyllä tämä niin purkautuu jossain vaiheessa. Ja sitten toinen puoli on sitten se, että ne jotka on vastuussa niin siitä, että tämä korona niin sitten laukeaisi. Ja sitten tehdään siis, kun näitä kieltoja on ja sääntöjä, niin tietysti kaikkia on tavallaan ihmisten hyväksi pyritään tekemään. Kukaan niitä kiusallaan niin sinne laita. Mutta tietysti siitä on seuraamuksena kyllä, että niin kuin, koska pääsee uudestaan operaan ja koska pääsee ihan vakavissaan niin kuin sinfoniakonserttiin. Siis, no nyt tilanne on se, että pitää mennä tuonne maaseudulle, vaikka mä melkein Mikkeliin, että kuulisi niin kuin tätä Saimaan sinfonietta, että kuulee normaalia orkesteria, kun siellä on livempää tämä. Helsingissä ei niin kuin ole paljon mitään. Nyt se kyllä alkaa siis, mutta se on tavallaan ehkä yhdistänyt näitä taiteilijapiirejä ja saanut ne niin kokemaan, että heillä on tämmöistä, on joukkovoimaa, että kun ne esiintyvät yhdessä ja tuovat esiin, niin kyllä se nyt vaikuttaa. Ei tämä nyt ole niin synkkää pessimistinen, etteikö sillä olisi vaikutusta. Sanoisin näin, että ei nyt näitä, että tämä tilanne on mitenkään kauhean, niin kuin, kauhean vaikea nyt. Toivottavasti sanotaan näin. Joo. Tämähän oli hyvin näyttävä tämä viime keväänä tämä taiteilijoiden mielenosoitus tuossa eduskunnassa on edessä ja varmaan siinä on taustalla myös semmoinen tietty epäoikeudenmukaisuuden kokemus, että kun nämä rajoitukset on aika lailla eri tavalla sit kohdelleet esimerkiksi ravintoloita kuin sitten kulttuuritapahtumia, että ravintoloita on saanut pitää auki aika lailla ja siellä on saatu niin kuin toimia, mutta sitten jos vaikka ravintolaan olisi haluttu joku muusikko esiintymään, niin se ei sitten olekaan ollut sallittua, että tämmöiset lähinnä ehkä just siihen elinkeinojen niin kuin kokoon ja siihen liittyvät seikat on vaikuttaneet sitten siihen, on tämmöistä epäsuhtaa ollut niissä rajoituksissa. Niin, joo, jos mä jatkan pikkasen. Joo, tietysti ehkä se, mikä on ollut tosiaan
minusta osittain tässä ovat taiteilijat ovat myös tulleet kuulluksi tai on ollut näitä tehokkaita yhteisesiintymisiä. Se on ehkä minusta ollut myös merkittävä tässä, että siinä on ehkä herätty huomaamaan myös se, että tietysti meillä paljon keskustelua ikään kuin käydään tavallaan sit talouden raameissa ja muissa, ja tavallaan sit on myös tässä on kyllä tullut esiin myös se, että on myös taloudellisesti merkittävää toimintaa tai ikään kuin se on itse asiassa aika laaja ihmisjoukko, joka työllistyy sitten esimerkiksi näiden tapahtumien kautta, että siellä ikään kuin nähdään ne henkilöt siellä lavalla tai esiintymässä, mutta siellä on suuri joukko muita ihmisiä töissä eri tavalla mahdollistamassa sen tilaisuuden. Että se ensinnäkin se on aika laaja joukko tavallaan tämän taiteen tekemisen ympärillä. Ehkä toisaalta sitten mä just sanoisin, että tässä on ehkä semmoinen pieni, voi tulla sitten semmoinen pieni harha tai epäsuhta, että ehkä sitten kuitenkin voi tietysti sanoa, että tavallaan tämmöiset isot taloudelliset yksiköt, että niihin tavallaan se huomio tahtoo mennä niille ja mennään tavallaan talouden ehdoilla, mutta toisaalta sitten myös on taiteilijoilla tai taidemaailmalla on se kyllä etu, että he, niin kuin tässä tapauksessa sanoisin, saavat huomiota tai on ikään kuin se ilmaisukanava tai on erilaisia väyliä tuoda sitä ja kuullaan, miten pitkälle se sitten johtaa, miten pitkälle heitä kuullaan, mutta joka tapauksessa niitä foorumeita on ja sitä instrumenttia ikään kuin on. Ja jollain tavalla mä ehkä sit olisin huolestuneempi kuitenkin niistä ihmisryhmistä, joilla ei ole tätä väylää tavallaan, joita koettelee esimerkiksi tämä korona tavallaan, jotka ei ole taideinstituutioiden tai ammattiyhdistyksen niin kuin tavallaan verkon piirissä, jotka on tavallaan sen ulkopuolella. Ja tavallaan on, ja näitäkin ihmisiä on aika paljon, ja tavallaan mä sitten kuitenkin ajattelisin, että ne saattaa olla, että ne isoimmat kärsijät niin kuin löytyy tosta ryhmästä. Tämä oli erittäin tärkeä huomio. Oliko Ahdilla puheenvuoro? Joo, tartun tähän sun keskustelun vetäen tavallaan haastoon tästä, että mitä niin kuin tuolla politiikan ja työmarkkinapolitiikan puolella, niin minusta olennaista on myös aina muistaa näissä, että tavallaan tämä dialogi on niin kuin jatkuvaa, että se ei ole semmoinen, että se päättyisi jossain vaiheessa, että politiikassa ja työmarkkinapolitiikassa sanotaan, että pitää varoa selkävoittoja, eli pitää voittaa aina vaan kohtuullisesti, jos tämmöisessä sopimuksessa, niin kuin jos sanotaan, että jos niissä nyt jompikumpi sen dialogin jälkeen sitten voidaan ajatella, että joku voi tulkita aina, että siinä joku osapuoli voittaa, että selkävoittoja pitää varoa, koska täytyy muistaa tämä, että sille naapurin saunan palaamiselle ei kannata ilkkua, että meidän jokaisen sauna palaa kuitenkin vuoro. Joo, hyvä huomio, että tosiaan sopimus, jos ajatellaan, mitä tarkoittaa sopimusyhteiskunta, niin kyllähän se perustuu semmoiseen jatkuvaan ajatuksen sellaista jatkuvasta dialogista. Mutta meillä on tässä kulunut nyt kohta 1,5 tuntia dialogikeskustelun merkeissä. Ruvetaan vähitellen lopettelemaan. Katson vielä, onko tuolla yleisökommenttia, ei taida nyt olla. Onko vielä sydämellänne jotain, mitä haluaisitte tuoda esiin tässä lopuksi? Jos ei, niin kiitän kaikkia keskustelijoita ja tässä lopuksi vielä olisi musiikkiohjelmaa tulossa. Eli toinen esitys tähän Lala-nimisestä laulusta, joka on siis Eero Tarastin romaanista Eurooppa ehkä, ja perustuu Kari Aronpudon runoon kokoelmasta Kalpea aavistus verenkierrosta. Ja siinä esityksessä Eila Tarasti soittaa pianoa ja tällä kertaa Laura Pyrrö
laulaa. Näinhän se meni ihan oikein nämä tiedot, Eero. Joo, kyllä, kyllä. Joo, hyvä. No niin, kiitoksia kaikille ja onnittelut vielä 70 vuotta täyttävälle Katriina Kajannekselle. Ja mainittakoon sitten vielä, että Jyväskylän syksyn seuraava keskustelu on 16.9. eli ensi viikon torstaina kello 17. Aiheena silloin on rakkaus. Ja keskustelemassa tutkimusprofessori, psykiatri Timo Partonen Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja filosofian tohtori, kirjailija Eeva Rohas. Tällaista luvassa seuraavaksi. Mutta nyt päästetään Laura Pyrrö ja Eila Tarasti ääneen.